Tiedätkö mitä nyt tapahtuu? No vaari ottaa vissiin kuvaa. Niin, videolle. Tuuppa siihen eteen, niin nyt mä videoin koko ajan. Onko se päällä? No niin, juu, laulapa jotain nyt, vaikka takaa. Okei, minä vain soitan. Minä No, nyt no oikein niin. haluan laulaa. Joo. Otatko sä ihan... Eiku, mites se nyt menikään? Ei se oo tolleen. Jos sä laitat sen tohon sen... Niin se... Oho, oipa tömähdys. Böö. No niin, laulapa nyt joku laulu. Hei, minä teen sen. Aakkos soita. Entäs näin? Oho. Vaistusointo. Entä näin? Nää kaksi on hyviä. Ei saa laulaa. Ei se oo se. No niin. Vaan aakkossoitto. Mä pidän kiinni vaan. Mutta se putoo. Eikä putoo. Oho. No niin. Joko tulee laulu sitten? Minkä sä laulait? En minä nyt laula. Minä voin laulaa ihan pienen laulun. No niin. Vennin sanoilla. Joo. Kyllä se menee. En minä tiedä, kun Venni lähti jo tarhasta. No niin. Ujustuttaa. No, Jos lauletaan yhdessä. no niin, laula vain yhdessä, joo. Hei, mä voin laulaa sen. Tässä minä laulaisin. Kissan musiikkia! Mä laulan sen. No niin, laula vaan. Miten se menikään? Minä mietin vähän aikaa. Älä puhu Jos mitään. vaari kato kuvaa. No, ehkä